Valmentaja Marko Tuomainen, viikonlopun ottelusta 2 voittoa, molemmista täydet pisteet. Miten tyytyväinen sinä olit joukkueen pelaamiseen noissa matseissa? Olihan se iso askel taas eteenpäin, että varsinkin toi puolustusasenne ja niin kuin joukkueen eteen pelaaminen niin nousi ihan uudelle tasolle. Ja siitä saatiinkin sitten hyvä tulos sen kautta. Kuinka paljon uskoa joukkueen tekemiseen tälleen pitkän kauan keskellä tuo tämmöiset vaikeiden jaksojen kääntämiset? Totta kai se auttaa ja varsinkin tuo terveystilanne koko ajan tuntuu, että paranee ja pikkasen saadaan apua sieltäkin, niin tulee ihan tervettä kilpailua joukkueen sisäänkin, niin se antaa meidän mahdollisuuden harjoitella hyvin ja sitä kautta niin kuin näkyy myös pelaamisessa. Erityisesti ylivoimapeliin löytyy viikonlopun aikana tehoja. Kuinka paljon sen hiomiseen on keskitytty viime aikoina? No viime viikko oli hyvä, että siinä päästiin alkuviikko treenaamaan ja käytettiin myös aikaa erikoistilanteisiin, että sitä kautta niin kuin hienoa, että sovittiin asioita harjoituksissa ja sitä näkyi myös pelissä ja saatiin vielä tulosta niiden kautta, niin se antaa uskoa tulevaan. Tällä viikolla edessä 3 ottelua ja huomenna keskiviikkona niistä ensimmäinen, kun JYP saapuu tänne Niiralan monttuun. Minkälainen matsi on tulos? No kovaa matsia sieltä edelleen, että kokenut joukko, mikä nyt saanut vähän vahvistusta ja sitä kautta parantanut peliään ja varmasti hakee tuossa viime pelin revanssia meiltä. Vaarallinen joukkue, mutta uskotaan, että meidän vahvuuksilla päästään myös kilpailemaan hyvin ja sitä kautta tuloksenkin. Hyökkäjä Mikko Nuutinen, 3 peräkkäistä voittoa joukkueella alla. Minkälainen fiilis tuolla kopissa on tällä hetkellä? No hyvä. Totta kai, että pitemmän vaikea jakson jälkeen niin saatu muutama voitto tuohon. Kyllä se semmoista tiettyä rentoutta tuo siihen. Tehoja omaan pelaamiseesikin on alkanut löytyä ja lauantaina naputit 2 osumaa. Mistä tätä hyvää virettä on löytynyt? No ei, mä en osaa sanoa mitään tavallaan yksittäistä syytä, että peli kaiken kaikkiaan on parantunut ja yritetty paljon tehdä hommia, että sitä kautta on tullut niitä onnistumisia sitten ja se on varmaan on hyvä homma, että varmaan niin joukkue kuin itsekin oota, että pystyn tekemään tulosta. Sinut valittiin tällä viikolla liigan tulikuumat listalle siellä 8 perusteluilla. Härnä ja hämmentää, kun oma fokus pysyy pelissä, niin tulosta syntyy. Allekirjoitatko tuo väitteen? No varmaan joo, minä luulen, että toi on vähän niin kuin jäänyt pyörimään tässä vuosien saatossa toi härnääminen ja hämmentäminen. Minusta tuntuu ainakin omakohtaisesti, että se on jäänyt vuosivuodelta pienempään rooliin, että yritetään keskittyä vain siihen omaan tekemiseen. Keskiviikkona jälleen pelataan ja vastassa JYP. Minkälaisen haasteen JYP tarjoaa täällä kotiyleisöessä? No varmasti tiukimpia mahdollisia, että mitä näin ainakin itse käsittynyt. Sitten sielläkin vaikean alkukauden jälkeen niin lähtenyt menemään parempaan suuntaan ja ilmeisesti ovat saaneet useamman voita. Hekin tuossa putkeen, niin varmaan tiukka matsi tulossa.